Today lesson, can sentences in Finnish. Can I ask you something? Voinko kysyä sinulta jotain? Can I eat this? Voinko syödä tätä? Can I eat my lunch here? Voinko syödä lounastani täällä? Can I help you? Voinko auttaa sinua? Can I pay? Voinko maksaa? Can I see? Voinko nähdä? Can we walk? Voimmeko kävellä? Can you answer this? Voitko vastata tähän? Can you come? Voitko tulla? Can you do this? Pystytkö tekemään tämän? Can you drive a car? Osaatko ajaa autoa? Can you find it? Voitko löytää sen? Can you find me? Löydätkö minut? Can you help me? Voitko auttaa minua? Can you tell me? Voitko kertoa minulle? Can I try it? Voinko kokeilla sitä? Can you speak English? Puhutko englantia? Can he speak English? Osaako hän puhua englantia? Can I help? Voinko auttaa? Hei hei,